Tällä videolla mä käyn läpi, miten voi tunnistaa, että mitä atomien välisiä sidoksia jossain aineessa on, tai mitä molekyylien välisiä vuorovaikutuksia siellä mahdollisesti on. Mä oon kehittänyt tällaisen 9 kohdan ohjeen, jota noudattamalla sulla pitäisi olla aina ihan päivänselvää, että mitä sidoksia tai vuorovaikutuksia siinä aineessa on. Mulla on tässä näkyvissä muutama aine, niin sä voit tässä samalla kun mä käyn tätä ohjetta läpi, niin sä voit miettiä, että mitä nämä aineet olisi, millaisia sidoksia niissä on ja mitä vuorovaikutuksia niissä mahdollisesti on. Käydään lopuksi sitten nuo esimerkit vielä läpi, kun meillä on joku käsitys, mitä me tässä tehdään. Aloita aina siitä, että mitä atomien välisiä sidoksia siinä aineessa voisi olla, eli millainen aine on kyseessä, eli mitä alkuaineita siinä aineessa on. Muistetaan, että alkuaineet jaetaan 3 luokkaan. Meillä on metallit, puolimetallit ja epämetallit. Mä oon merkinnyt tähän kuvaan nyt nämä puolimetallit. Tällä kurssilla me ei olla ihan hirveän kiinnostuneita näistä puolimetalleista, koska niillähän on sekä metallien että epämetallien ominaisuuksia, joten ne saattaa muodostaa sidoksia vähän riippuen siitä, minkä tyyppinen se itse puolimetalli on, että muistuttaako se enemmän metallia vai epämetallia, niin sen sitoutuminen saattaa riippua siitä. Eli tällä kurssilla me ei sitten käydä näitä puolimetallien sitoutumisia ihan hirveästi läpi. Eli kun sä lähdet miettimään, että mitä atomien välisiä sidoksia siinä sun aineessa on, niin sun pitäisi tietää, missä sen aineen sisältämät alkuaineet on tässä jaksollisessa järjestelmässä. Onko ne metalleja vai epämetalleja vai kenties molempia. Jos sulla on pelkkiä metalleja siinä sun aineessa, niin silloin me ajatellaan, että se on metalli. Jos siellä on sekä metalleja että epämetalleja, niin silloin me puhutaan, että meillä on ioniyhdiste, eli metallit on luovuttanut ulkoelektronejaan epämetalleille. Jos meillä on pelkkiä epämetalleja, niin sitten me ajatellaan, että meillä on molekyyli. No nyt pitäisi sitten vielä tietää, että mitä atomien välisiä sidoksia näillä 3 eri yhdistetyypillä on. Ja jos me aloitetaan tuosta kaikista helpoimmasta, eli jos meidän aine on metalli, siellä voi olla yhtä metallia tai sitten useampaa metallia, niin silloin siinä on aina vain ainoastaan metallisidos. Siellä ei ole mitään muuta kuin sitä metallisidosta. Jos meidän aine on ioniyhdiste, niin sitten me puhutaan, että meillä on siellä ioniyhdisteen sisällä ionisidos. Ja toki niitä ionisidoksia voi olla 1 tai useampi, riippuen ihan siitä meidän aineen rakenteesta. Ja edelleen, jos meidän aine on ioniyhdiste, niin sitten siellä on pelkästään ja vain ionisidoksia. No jos meidän aine on sitten puolestaan molekyyli, niin molekyylissä on kovalenttisia sidoksia, 1 tai useampi. Kovalenttinen sidoshan oli sellainen sidos, missä atomit jakaa niitä elektroneja keskenään. Eli ne sidoselektronit on molempien atomien käytössä. Ja kun meillä on molekyyli ja siellä on kovalenttisia sidoksia, niin tämä aiheuttaa sen, että sitten meillä on molekyylien välisiä vuorovaikutuksia. Eli molekyyli on sitten vähän monimutkaisempi niin kuin aine kuin metalli- tai ioniyhdiste. Eli jos sulla on metalli, niin siellä on vain metallisidos. Jos sulla on ioniyhdiste, niin siellä on ionisidos. Ja jos sulla on molekyyli, niin sitten siellä on kovalenttisia sidoksia atomien välillä. Ja sitten niiden molekyylien välillä on sitten vielä jonkin tyyppisiä vuorovaikutuksia. Ja nyt sitten lähdetään katsomaan, että mitä molekyylien välisiä vuorovaikutuksia on ja miten ne voidaan tunnistaa. Eli kun sä lähdet miettimään molekyylien välisiä vuorovaikutuksia, niin sun pitää ensin vastata kysymykseen, että onko se molekyyli poolinen vai pooliton. Poolisuuttahan määrittää 2 seikkaa. Se, että onko se molekyyli symmetrinen ja se, että onko siellä molekyylin sisällä varausjakaumaa, eli onko siellä poolisia kovalenttisia sidoksia. Molekyylihän on pooliton, jos se on symmetrinen tai jos atomien välinen elektronegatiivisuusero on alle 0,4. Ja nyt
tuo elektronegatiivisuusero koskee aina yhtä sidosta kerrallaan, eli ei koko molekyyliä, vaan aina kahden atomin välistä sidosta. No nyt jos tuo elektronegatiivisuusero on yli 0,4 tai se molekyyli on epäsymmetrinen, niin silloin me puhutaan, että se molekyyli on poolinen. Eli sinne molekyylin rakenteeseen muodostuu varausjakauma. Varausjakauma tarkoittaa sitä, että sinne molekyyliin muodostuu sellainen pää, jossa on negatiivinen varaus ja sellainen pää, jossa on positiivinen varaus. Ja ne ovat selkeästi molekyylin eri puolilla. No, lähdetään sitten katsomaan, että millaisia vuorovaikutuksia meillä on molekyylissä riippuen siitä, että jos on puoliton molekyyli tai jos on puolinen molekyyli. Jos meidän molekyyli on puoliton, niin silloin siellä molekyylien välillä on vain ja ainoastaan dispersiovoimia. Ja dispersiovoimat oli nämä kaikista heikoimmat vuorovaikutustavat, mitä molekyyleillä voi olla. Eli puolittomalla molekyylillä ei ole mitään muuta kuin dispersiovoimia. Jos meillä on puolinen molekyyli, niin sitten sun pitää vähän katsoa, että minkä näköinen se rakenne on. Ja tarkemmin sanottuna sun pitää katsoa, että onko siellä happi, typpi tai fluoriatomi, jossa on kiinni vetyatomi. Eli onko siellä OH, NH tai FH-sidos. No jos siellä on, eli siellä on hapessa tai typessä tai fluorissa kiinni vety, niin silloin siellä molekyylien välillä on dispersiovoimien lisäksi myös vetysidoksia. Ja nyt nämä vetysidokset viittaa aina siihen vetyyn, joka on kiinni hapessa, typessä tai fluorissa. Ei ikinä mihinkään, että jos jossain hiilessä kiinni esimerkiksi, vaan aina vetysidoksia voi muodostua vain sellaisten molekyylien välillä, joissa on hapessa, typessä tai fluorissa kiinni vety. Ja niiden vetysidoksien lisäksi siellä on myös niitä dispersiovoimia. Dispersiovoimia on joka ikisen molekyylin välillä. Eli molekyylit vuorovaikuttaa aina dispersiovoimia. Sitten niillä voi olla jotain muitakin keinoja, jos ne ei ole puolittomia. No jos meillä sitten on semmoinen molekyyli, jossa ei ole tällaista vetyä kiinni hapessa, typessä tai fluorissa, niin silloin meillä on kyllä puolinen molekyyli, mutta siellä molekyylien välillä on dispersiovoimien lisäksi dipoli-dipolisidoksia. Lähdetään sitten katsomaan, että miten nämä meidän esimerkkiaineet toimii tämän ohjeen mukaan. Eli miten me voidaan selvittää, mitä sidoksia ja mahdollisesti mitä vuorovaikutuksia niissä on. Aloitetaan tästä F2. Ja F2 on tietenkin fluoria. Ja fluorihan on epämetallia, joten siitä voidaan päätellä, että tämä on molekyyli. Ja kun tämä on molekyyli, niin silloinhan siellä atomien välillä on kovalenttinen sidos. No, kun meillä on molekyyli, niin sitten siinä voi olla molekyylien välisiä vuorovaikutuksia, joten meidän pitää myös ne tarkastella. Joten katsotaan, että onko tämä molekyyli, tämä fluorimolekyyli, niin onko se puolinen vai puoliton. Kun siinä on kaksi samanlaista atomia, joten niiden välillä ei tietenkään ole elektronegatiivisuuseroa, eli silloin se molekyyli on puoliton. Joten silloin tietenkin niiden molekyylien välillä on vain dispersiovoimia. Siirrytään sitten tuohon NO:hon, eli typpioksidiin, ja siinähän on myös pelkästään epämetalleja, eli sekin on molekyyli. Ja edelleen, jos meillä on molekyyli, niin silloin atomien välillä on kovalenttinen sidos. Ja kun meillä on molekyyli, niin siellä voi olla molekyylien välisiä vuorovaikutuksia, niin pitää taas tarkastella, että onko se molekyyli puolinen vai puoliton. No nyt kun meillä on kaksi erilaista atomia, niin meidän pitää laskea niitä elektronegatiivisuusarvoja, tai oikeastaan niiden välistä eroa. Ja jos me katsotaan maolista tai cheat-abitista, niin silloin me saadaan niiden elektronegatiivisuusarvot selville. Ja me saadaan niiden atomien elektronegatiivisuuseroksi 0,4. Nyt tämähän oli se rajatapaus, että onko tämä puolinen vai puoliton. Niin jos ollaan siinä rajalla, niin sitten voi sanoa tälleen vähän kiertämällä, että se on hyvin heikosti puolinen molekyyli. Että siellä on pieni varausero, mutta se ei ole niin kuin kovin vahva. Joten nyt kun meillä on siis puolinen molekyyli, tosin hyvin heikosti puolinen,
niin meidän pitää selvittää, että onko siellä dipoli-dipolisidos vai vetysidos. Niin tarkastellaan se vetysidos ensin. Ja vetysidoshan voi olla, jos meillä on vety kiinni hapessa, typessä tai fluorissa. Mutta tässä kohtaa, kun meillä on typpioksidi, niin siinä molekyylissä ei ole lainkaan vetyä, niin tietenkään siellä ei silloin voi olla myöskään vetysidosta. Joten molekyylien välillä on silloin dispersiovoimia. Niitä on aina, mutta niiden lisäksi on myös dipoli-dipolisidos tai useampia. Siirrytään sitten tuohon seuraavaan aineeseen eli NH3. Ja siinähän on typpeä ja vetyä, eli siinä on pelkkiä epämetalleja, eli se on siis molekyyli. Ja kun meillä on molekyyli, niin silloin meidän atomien välillä on kovalenttinen sidos. Ja aina kun meillä on molekyyli, niin silloin meidän pitää tarkistaa, että mitä molekyylien välisiä vuorovaikutuksia siellä aineessa on. Ja meidän pitää katsoa, onko se molekyyli poolinen vai pooliton, eli muodostuuko sinne molekyyliin selkeästi varausjakauma. Aloitetaan siitä, että katsotaan, että onko sillä molekyylin sidoksilla elektronegatiivisuuseroa. Ja nythän meillä on typpeä ja vetyä, ja typestä lähtee 3 sidosta 3 eri vetyyn. Ja kun nämä on kaikki samanlaisia, niin meidän täytyy tarkastella vain yhtä niistä. Ja kun me katsotaan maallista typen ja vedyn elektronegatiivisuusarvot, niin me saadaan niiden väliseksi eroksi 0,84. Nyt tämä luku on huomattavasti paljon suurempi kuin 0,4, joten ammoniakin sidokset on selkeästi poolisia kovalenttisia sidoksia. Nyt meidän pitää vielä tarkastella, että onko se molekyyli symmetrinen vai epäsymmetrinen. Ja tässä me tarvitaan sitten maolin apua taas, jos ei muuten osata sitä määrittää. Maolista löytyy sieltä kemian osa-alueen alkupuolelta löytyy taulukko, jossa on lueteltu erilaisia molekyylejä ja niiden muotoja. Sieltä voi sitä katsoa, että minkä muotoinen ammoniakki on. Ja sieltä nähdään, että jos me piirretään typpi, niin se muodostaa tämmöisen tetraedrisen rakenteen. Eli typpi on tuolla ylhäällä ja vedyt asettautuu tänne alas tämmöiseksi kannaksi. Ja typellä kun on negatiivinen osittaisvaraus ja vedyillä on positiivinen osittaisvaraus, niin tästä huomataan, että tänne alaosaan muodostuu positiivinen osa ja ylös muodostuu negatiivinen osa, eli sinne molekyyliin muodostuu varausjakauma. Ja kun se molekyyli on siis epäsymmetrinen, niin silloin me voidaan todeta, että se molekyyli on poolinen. Nyt kun meillä on poolinen molekyyli, niin pitää selvittää, että voiko se muodostaa dipoli-dipolisidoksia vai vetysidoksia. Ja nyt vetysidosten edellytyksenähän oli se, että siellä molekyylissä on vetyä kiinni joko typessä, hapessa tai fluorissa. Ja nythän meillä on sellainen tilanne. Ammoniakissa on typpeä ja vetyä, joten silloin se ammoniakki voi muodostaa dispersiovoimien lisäksi myös vetysidoksia. Eli ammoniakilla on siis niitä kaikkein heikoimpia molekyylien välisiä vuorovaikutuksia, että niitä kaikkein vahvimpia molekyylien välisiä vuorovaikutuksia, eli vetysidoksia. Siirrytään sitten tuonne magnesiumoksidin pariin, eli MgO:hon. Ja MgOssahan on sekä metalli että epämetalli, jolloin silloin me puhutaan, että meillä on ioniyhdiste. Eli magnesium on metallina luovuttanut ulkoelektroninsa hapelle ja on muodostunut magnesium-ioni ja oksidi-ioni. Ja näiden kahden ionin välillä on ionisidos. Eli jos me mietitään, mitä atomien välisiä sidoksia siellä yhdisteessä on, niin silloin me puhutaan, että meillä on ionisidos siellä. Ja kun meillä on ioniyhdiste, niin siellä ei ole mitään muita sidoksia tai vuorovaikutuksia kuin näitä ionisidoksia. Siirrytään sitten tuohon meidän viimeisen esimerkkiin, eli CR. Ja CR on kromi, ja kromihan on metallia. Ja metalleja merkitään yleensä vaan sillä kemiallisella merkillä, eli me ei kerrota, että kuinka monta metalliatomia siinä jossain metallikappaleessa on, vaan me yksinkertaisesti
merkitään sillä kemiallisella merkillä koko sitä metallikappaletta. Eli jos meillä olisi jokin kromikappale, vaikkapa kromivanteet, jotka nyt ei tietenkään ole puhdasta kromia, vaan se on vain pinnoitettu kromilla. Mutta jos meillä olisi jokin kappale kromia, missä olisi miljoonia tai miljardeja kromiatomeja, niin silti me merkittäisiin vaan sillä kemiallisella merkillä. Eli metalleja yleensä merkitään vaan ja ainoastaan yksittäisellä kemiallisella merkillä, eikä kerrota, että kuinka monta niitä atomeja siellä on. Nyt kun tämä kromi sisältää vain ja ainoastaan metalliatomeja, niin silloin me ajatellaan, että se aine on metalli. Ja kun meillä on metalli, niin silloin siellä atomien välillä on metallisidos. Ja ihan niin kuin ioniyhdisteilläkin, niin metalleilla on vaan se metallisidos. Siellä ei ole mitään muita sidostyyppejä tai vuorovaikutuksia, joten meidän tarvitsee pohtia mitään muuta kuin tätä metallisidosta. Tässä oli mun ohjeet, miten määritetään, mitä sidoksia ja vuorovaikutuksia erilaisissa aineissa on. Toivottavasti siitä oli iloa. Kiitos kun katsoit.